Pelaajaurallaan yli 300 SM-liigaottelua tahkonut Juha-Matti Yli-Junnila korkkasi oman valmentajauransa 10 vuotta takaperin kiekkoreippaan D2-joukkueen apuvalmentajana. Vuodet on tässä vierineet ja seuraavaksi Yllillä edessä odottaa sitten uran toinen kausi pelikanssi liigajoukkueen valmennustiimissä. Tervehdys Ylli, mitä kuuluu juuri tähän päivään? Moi, ihan hyvää kuuluu, pikku hiljaa saatu uusi kausi käyntiin, niin mikäs sen hienompaa. Hetkeksi jos kuitenkin pysähdytään tätä kautta ajatellen ja katsotaan hieman pitemmällä kaukoputkella taaksepäin, niin kuin tuossa sanoin, sieltä aikoinaan D2-joukkueen apuvalmentajan paikalta about 10 vuotta sitten valmennusura käynnistyy, niin miten tiivistäisit tuon matkan, mikä toistaiseksi sinulla on valmentajana takana? No hieno matka ja varsinkin se, että tässä on paljon niitä samoja pelaajia, mitä tuossa on vuosien varrella valmentanut, niin siinä on nähnyt hyvin tämmöisen niin kuin pelaajan kehityskaaren ja aika hyvä tieto siitä, että mitä tuossa ehkä matkan varrella kannattaa tehdä, että sieltä juniorista pystyy ammattilaispelaajaksi nousemaan. Tässä kesän mittaan on tarkoitus tutustua tähän pelikanssin valmennustiimiin tarkemmin. Aiemmin jo Hölö, Nakke, Silli on omia vastauksia antanut ja kertonut vähän syväluotaavammin, että minkälaisia miehiä on kyseessä. Niin sama kysymys sinulle kuin muille edellä mainituille herroille. Millainen mies on salolaislähtöinen Juha-Matti Yli-Junnila? Millainen mies? Ihminen, henkilö, persoona. No, sellainen varmaan niin kuin normaalisti suht rauhallinen, mutta sitten tietysti impulsiivinen puolikin löytyy sieltä. Ja urheilu on tosi tärkeä asia elämässä ja sitä tulee paljon seurattu. Puhutaan valmentaja Juha-Matti Yli-Junnilasta, niin mitkä on niitä sun vahvuuksia, mitä sä pyrit tuohon pelikansvalmennustiimin arkeen tuomaan päivittäin? No kyllä mä koen, että mun vahvin osa-alue on semmoinen pelin ymmärtäminen ja sitten myös lajiteknisten asioiden liittäminen siihen peliin ja niiden asioiden harjoittaminen. Ammatillisesti, kun edelleen jatketaan puhetta, niin kuka tai ketkä on sellaisia henkilöitä, ketkä on antanut sulle eniten vaikutteita, kautta sparrannut sitten sua siinä hetkessä, kun sun oma valmentaja minäsi on muodostunut, ja sehän tietysti muodostuu koko ajan, kehitys ei lopu yhteenkään päivään. No kyllä mä nostaisin tuosta ehkä noita mun omia apuvalmentajia, mitä vuosien varrella mulla on ollut tuossa junioripuolella, että Parviaisen Jaki, Askosen AT on ollut tärkeä ja sitten viimitteeksi Viljasen Aatu, tuossa oltiin 3 vuotta yhdessä U20-joukkojen valmennuksessa, niin ne on sellaisia henkilöitä. Sama kysymys kuin Hölölle, Silille ja Nakelle edelleen jatketaan toistolinjalla. Mikä on toistaiseksi sun ammatillisen uran tähtihetki? Ja kyllä mun mielestä on ehkä tähtihetki se, että yleensä saa jääkiekosta on saanut pitkään aikaa ammatin itselleen ja saanut tätä tehdä, että harrastuksesta on muuttunut itselleen ammatti, niin kyllä se on se tähtihetki. Entäs sitten, löytyykö mitään pohjakosketusta vähän konkreettisempaa? Milloin on ollut kaikkein raskainta? No ei ole valmennusuralta vielä sellaista löytynyt, että on ollut tosi hyvät 10 vuotta tässä, mutta ehkä pelaajauralta sitten on ollut niitä vaikeita kausia. Muun muassa yksi vuosi Saksassa oli tosi hankala. Et sieltä ehkä pelaajauralta löytyy ne pohjakosketukset. Palataan vähän tuohon viime kauteen. Se oli sun eka kaus liigajoukkueen valmennustiimissä. Ootko leikillään päässyt edes sanoa kertaakaan tuolla kopissa, että kun tultiin tänne, niin palattiin heti finaaliin? No ei, en ole sitä sanonut, mutta kyllä me tuossa naureskeltiin, että hyvä varsinkin Hölönkaan on hyvä prosentti meillä, että joka kerta kun on yhdessä valmennettu, niin jonkunlainen mitali on tullut. Että. Niin, viitataan tässä 18-vuotiaiden MM-kultaa. Kyllä. Onko mitään yksittäistä hetkeä tuosta viime keväästä, ehkä tuosta pudotuspelikeväästä, jos otetaan se paketti sieltä käsittelyyn, niin mikä on jäänyt kirkkaampana mieleen, mikä kumpuaa nyt mieleen, kun kesäkuun alkua jo mennään? No tietysti helppo olisi sanoa nämä 7 peli Kalpaa vastaan ja 6 peli Ilvestä vastaan täällä, mutta ehkä semmoisia yksittäisiä hetkiä niin kuin pukukopista keskusteluin pelaajien kanssa, kun ollaan jotain asiaa tuossa koko kausi tehty ja sitten on yhdessä pelaajien kanssa tullut se fiilis, että hei, ollaan niin kuin nyt ollaan tässä niin kuin menty eteenpäin ja ollaan niin hyviä tässä, että se mahdollistaa meille niin kuin menestymisen tällä kaudella. Ne on ehkä niitä parhaita hetkiä. Palasitte vasta tuossa muutaman päivä sitten isommalla köyrillä tänne Iskuareenaan ja nyt todenteolla sitten uuteen kauteen valmistautuminen käynnissä. Otanta on vielä pieni, mutta millainen ensi purasu sulla on tästä uusiutuneesta ryhmästä? Millainen nippu meillä on jälkeen? Kyllähän sitten hyvä nippu tuu taas, mutta ei tietysti se aina se on pitkä matka, että se on alussa, että vaikea vielä sanoa, mutta uskon, että kun taas järjestelmällisesti, systemaattisesti ja loogisesti tuossa tehdään hommiin, niin eiköhän sieltä hyvä lopputulos saada aikaiseksi.
kova tehdään hommia, mutta jos jätetään viimeiseksi jääkiekkohommat sivuun, ei ajatella niitä ollenkaan, niin mitä Juha-Matti Ylijunnilan kesä pitää sisällä? No, paljon liikunnan harrastamista ja ulkoiluja tietysti. Tietysti oman pojan kanssa seikkailemista tuolla paikallisissa maastoissa. Kiitos paljon Ylli ja oikein iloista kesän jatkoa. Kiitos.